Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämän toimittaja Matti Kuuselan kirja a, käynnisti tämmöisen prosessin, koska aamulehtikin sai siitä sitten sähköisen version. Ja he totesivat, että siinä esitti tämä Kuusela kertoi, että hän oli sepittänyt osan näistä jutuista. Ja sen takia 551 Kuuselan artikkelia vedettiin sieltä aamulehdestä pois niin, että niitä sitten tarkastellaan, kuinka paljon niissä on niitä sepitteitä. Ja on paljastunut, että hän on tehnyt sepitteitä, jopa henkilöstö, jota hän ei ole edes tavannut, niin hän on laittanut, että hän on mukaan haastatellut tätä henkilöä. Ja se henkilö on sanonut sitä ja tätä. Tässä homman ytimessä on se, että Kysymys on siitä, että ihmiset, jotka on näitä artikkeleita lukenut, niin eivät voineet näistä artikkeleista missään vaiheessa päätellä, että siinä on tällaista fiktiivistä, itse keksittyä juttua. Ja tämä on tietysti niin kuin periaatteessa kaiken hyvän journalismin vastainen. Ja sitten tämä Kuusela itse ihmettelee, että miksi tämmöisestä nostetaan edes meteliä, eli onko tämmöistä laajemmin sitten harjoittaneet muutkin. Ja, ja se, että miten tämä kuusella voi olla niin ymmärtämätön, että totta kai jos hän laittaa fiktiivistä juttua, hän on saanut monia palkintoja, muun mm. muassa, että hän on ollut kaukomaan kiertueella, eksoottisissa paikoissa, ja hän on sitten sepittänyt, hän ei ilmeisesti ole koko matkaa edes tehnytkään, tai joka tapauksessa sepittänyt siellä olevia haastatteluja ja muita, ja hän sai siitäkin tämmöisen palkinnon. Siis kysymys on siitä, että jos tulee sepitettä, fiktiota, itse keksittyä juttua, niin sehän pitää sanoa tai ilmaista jollakin tapaa. Ja nyt sitten nämä aikaisemmat päätoimittajat, Apunen, ja sitten tämä Ylen Joki, Jouko Jokinen, Ylen vastaava päätoimittaja, niin ne ryhtyi puolustamaan voimakkaasti tätä Kuuselaa, että, ei, että tämä on niin kuin, että se on niin lahjakas, että se on ihan, ei sillä nyt niin väliä, että onko siinä sepitettyä, vaan se niin kuin vaan valaisee sitä juttua, kun on sepitettä. No sitten Jokinen joutuu siellä ylellä pitämään henkilökunnan palaverin ja siellä nämä toimittajat ovat, eivät voi hyväksyä. Suurin osa ei voi hyväksyä tällaisia lausuntoja, mitä hän siellä niin kuin ne sanoo, että ylimieliseen tapaansa suhtautuu. Eli kuinka paljon nyt näissä <tuh> tuota, päätoimittajissa on ollut sellaista, että keinoja kaistamatta kun pääasiat saadaan, ja toimittajalle palkintoja, lehdelle lukijoita, niin se on ihan sama, miten se sisältö on tuotettu. Ja tämä liittyy nyt suurimpaan kysymyksiin. No se Ylen palaute on ollut niin voimakasta, siis tuota näiden työntekijöiden ja muuallakin journalistien, että jokin on joutunut pyytämään nyt anteeksi ja sanonut, että totta kai se on sopimatonta tehdä sepitteitä, sellaisiin, jotka pitäisi olla niin kuin uutisia, olla niin kuin todellisuuden kanssa tekemistä. Ja nyt sitten myöskin Ylen hallintoneuvosto on järjestänyt sitä tutkimusta ja kuulemista ja keskustelua. Saa nähdä nyt, miten se sitten kaikki etenee. kuusella, sanoo, että tämä on niin kuin ajojahti. Eli toisin sanoen tämä on ollut ainakin hänen kohdallaan, siis hän on ollut 20 vuotta, kun hän nyt kerkesi olla toimittaja, niin, niin, joka tapauksessa niin kaikki on käynyt. Siis ei, ilmeisesti nämä päätoimittajat on saattanut kaikista päätellen tietää siitä, että näissä jutuissa on osa ihan sepitteitä. Ja, ja näin, niin onhan se, kyllä se nyt laskee aikamoisen varjon, näiden päätoimituksiin ja yleensäkin näihin toimituksiin. Ei se ole sitten ihme, että kun Ylellä ja näillä muilla meidän valtamediassa ä, tulee tämmöisiä yksipuolisia juttuja, niin siinähän on kysymys siitä, että nämä yksipuoliset jutut, niin niissä on jotain tapahtunut. Jotakin on ä, puhe pidetty tai noin, se vaan, että sitä tulkitaan hyvin yksipuolisesti. Ja se esitetään hyvin yksipuolisessa valossa. Ja se menee sitten ihmisiin ja he muodostavat sen yksipuolisen käsityksen koko asiasta. Mutta siinä on kuitenkin se lähtökohta, että ei ole siis keksitty. Että jos joku pitää puheen, niin se puhe on oikeasti kyllä pidetty. Ja siellä puheessa on esiintynyt näitä ö, sanamuotoja, joita sitten ehkä on pikkusen niin tulkittu vapaasti ja irrotettu yhteydestä, mutta kuitenkin tilanteessa on myöskin jotain selvästi todellista. Nyt näissä sepitteissä ei ole mitään todellista, ei ole haastateltu oikeasti jotain henkilöä, hän ei antanut sellaista lausuntoa, hän ei ole puhunut, eli tämä kuusellahan on niin kuin mukaan keskustelu ja haastattelu henkilön kanssa, jota hän ei ole koskaan edes tavannut, joka on jo sitten edes mennytkin. Mutta joka tapauksessa hän siis tässä kirjassaan tämä tuo erilainen toimittaja ylös ja hän sanoo, toi esille ja hän sanoi, että hän on aivan hämmästynyt, miten tästä voi joku kohu tuo syntyä. Eli täytyy olla, että on olemassa hänelle ainakin omat standardit. Ja sen takia hän ei niinku tule edes ajatelleeksi, että siinä voisi olla mitään ongelmaa tehdä, kirjoittaa juttuja, joissa on tätä sepitettä. Ja niitä nyt sitten kovalla työllä yritetään selvittämään, kuinka paljon, mutta ilmeisesti aika paljon on sitten löytynyt. Ja kysymys on vielä, että on monta kertaa palkittu toimittaja. Eli kyllä tässä journalismin etiikassa olisi nyt kyllä kovasti pohtimista. Ja tämä olisi hyvä paikka nyt Ylelle ja meidän valtamedialle pohtia yleensäkin yksipuolista tiedottamista. Mitä järkeä on käyttää lähteenä vaikka jotain yhtä tai muutamaa lähdettä, jotka on tietysti tietyllä lailla myöskin poliittis-ideologisesti suuntautuneita. Eikö kannattaisi tosiaan lähteä journalismiin, jossa tuotas asian eri puolet ja näkökulmat esille. Siinä on tietysti se vaara, että jos toimituksessa on erilainen näkemys, niin eihän se kivalta tunnu esittää sellaista näkemystä, joka tavallaan on omaa näkemystä ja omaa vakaamusta vastaan. Tämä on, se on tavallaan ymmärrettävää, mutta se ei ole oikein, jos puhutaan vaikkapa yleistä, jonka pitäisi olla tasapuolinen, sen jo sen säännötkin edellyttää sitä. Mutta koko tämä kuusela kohu tässä pistää miettimään koko tätä järjestelmää, kuinka sanotaanko rehellinen se on, kuinka läpinäkyvä se on, jos tosiaan saa toistuvasti journalistipalkintoja ja arvostusta, vaikka kirjoittaa juttuja, joista osa on sepitettä ilman, että kertoo siitä, että se on sepitettä, niin aika vaikea sitä on perustella. Niin tämä Jokinenkin on joutunut nyt sen myöntämään, en tiedä tästä apusesta, onko hän jo myöntänyt tämän asian, mutta että koko tämä vyyhti paljastaa jotakin, syvästi, että on pielessä tässä koko journalismisysteemissä Suomessa, että tällainen on mahdollista. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peustelkaa. Kiitos paljon. Hei hei!